Fraser, tuo ilo takaisin elämääsi. Jos olet ollut heräämispolulla jo jonkin aikaa, olet ehkä onnistunut luomaan yleisen tyytyväisyyden ja rauhan tunteen elämääsi. Luultavasti useimmiten olet keskittynyt ja tasapainoinen itsessäsi, myös rankkoina aikoina. Mutta entä ilo? Miten usein tunnet sitä? Miten usein tunnet intohimoa ja innostusta, jota usein kumpuaa tästä korkeavärähteisestä tunteesta? Tai tietoisuuden kirkasta laajentumista, jossa koko olemuksesi syttyy ja henkesi nousee korkeuksiin? Kenties ennen oli olosuhteita, tapahtumia tai ihmissuhteita, jotka tuntuivat saavan aikaan tällaista iloa sinussa, mutta niitä ei ole enää elämässäsi. Tai kenties iloa ilmestyy edelleen aika ajoin, mutta se ei kestä, etkä ole enää varma, osaatko luoda sitä. Liian paljon on muuttunut. Kenties elämästäsi on tullut latteaa, tai pahempaa, se on tänne ristiriitaa. Maailmassa ei todellakaan tapahdu paljon sellaista, mikä herättäisi iloa kenessäkään. Ja jos olet monien valotyöntekijöiden kaltainen, edes henkilökohtainen elämäsi ei ole luultavasti kovin hauskaa ison osan ajasta. Sinun voi olla vaikea löytää mitään, mikä voisi tuoda iloa sinulle. Ylösnousemuksen valoaallot. Tämä on tietysti ymmärrettävää. Kun aikaa kuluu, ylösnousemuksen valoaallot, joita virtaa planeetalle, häiritsevät aina vaan voimakkaammin niitä vanhoja tunnekaavoja, jotka eivät enää palvele meitä. Ja nuo aallot vaativat näiden kaavojen ratkaisemista ja irtipäästämistä. Tämä voi aiheuttaa paljon epämukavuutta. Nämä ovat kaavoja, joita emme voi viedä mukanamme viidenteen ulottuvuuteen, ja joskus on vaikeaa irrottautua niistä. Voi tosiaankin olla vaikeaa jatkaa eteenpäin, jos juuri mikään ei näytä muuttuvan, vaikka käsittelet hyvin ne vanhat haavoittumisenergiat, joita tulee esiin. Voi tuntua siltä, että jatkuvasti tapahtuu epämukava asia toisensa jälkeen, ja ilo on melkein mahdoton tunne. Jos koet tätä, älä vaivu epätoivoon. Riippumatta siitä, mitä elämässäsi tapahtuu, voit herättää sen ilon, jota kerran tunsit, ja vielä kestävämmän ilon. Voimakkaalla aikomuksella tehdä tämä ja ymmärtämällä, mitä ilo todellisuudessa on. Tässä on muutama ehdotus askelista, joita haluat ehkä kokeilla. Ilon luonteen ymmärtäminen. Ensimmäinen asia on ymmärtää selkeästi ilon luonne ja mistä se kumpuaa. Voimme havaita, että ilo on jo osa sinua. Se on yksi oleellinen perusaspekti siinä, kuka olet sieluna. Luultavasti oivallat jo, että valo on oleellinen osa sinua, kuten myös rakkaus. Sitä et ehkä oivalla, että ilo on myös yksi ikuisen itsesi luonnollinen ja synnynnäinen aspekti. Et ole tiennyt tätä niin pitkään aikaan, kun olet asunut kolmannessa ulottuvuudessa. Tämä on osa siitä, mitä tapahtui tietoisuuden laskiessa. Kuten sinua estettiin muistamasta luonnollinen ja ikuinen yhteytesi lähteeseen, kun astuit kolmanteen ulottuvuuteen, sinut irrotettiin myös luonnostasi synnynnäisesti iloisena olentona. Tämän tuloksena, riippumatta siitä, miten henkisesti kehittynyt ehkä olet ja miten syvää ymmärryksesi henkisestä totuudesta on, olet saattanut jatkaa uskomista siihen, että iloa voidaan oikeasti kokea vain silloin, kun tietyt ulkoiset tapahtumat, olosuhteet tai suhteet tulevat elämääsi. Kuten olet ehkä huomannut, silloin kun sinulla on tämä uskomus, odotat aina jotain suurta tapahtuvan, ennen kuin voit tuntea iloa. Ja tätä odottamista voi jatkua kauan, ennen kuin elämässäsi tapahtuu lopulta jotain,
mikä auttaa sinua viimeinkin tuntemaan taas iloa. Jos huomaat odottavasi tällä tavalla, et ole oivaltanut tai muistanut, että todellinen ilo ei riipu ulkoisista olosuhteista, joita tulee ja menee. Ulkoiset olosuhteet voivat tietysti sytyttää iloliekin sisälläsi, ainakin joksikin aikaa. Mutta voit oppia, että tähän iloon voi päästä käsiksi koska tahansa, riippumatta elämäsi olosuhteista. Ilo on ehdoton olotila, joka on jo sisälläsi. Se on aina siellä, aina läsnä sisälläsi. Kokemus todellisesta ilosta on merkki, että olet yhdistynyt sieluusi, ainakin väliaikaisesti. Uuden hermoradan luominen. Jos tämä on totta, miten voit oppia pääsemään tähän vapaaseen, ehdottomaan iloon, riippumatta siitä, mitä elämässäsi tapahtuu? Yksinkertainen, mutta tehokas harjoitus on luoda uusi hermorata, joka johtaa vaivattomasti siihen iloon, joka on ikuisesti sielussasi. Vaikka on monia tapoja, joilla voit luoda tämän hermoradan, yksi tapa on joka päivä meditoidessa muistaa selvästi aikoja, jolloin olet tuntenut voimakasta iloa elämässäsi. Niitä aikoja, jolloin koko olemuksesi tuntuu laajentuvan valosta ja täyttymyksestä, ja henkesi nousee korkeuksiin hurmioituneen vapauden tunteen kerran. Kenties tähän on liittynyt myös jonkin aikaa naurua, jota on ollut mahdotonta lopettaa. Kaikki tuntuu olevan paljon enemmän kuin vain ok. Kaikki on täydellistä. Näitä kokemuksia saattaa olla ensin vaikea muistaa, mutta useimmat ihmiset ovat saaneet jonkinlaisen maistiaisen tällaisesta ilosta elämässään. Katso, pystytkö tuomaan näitä kokemuksia selvästi tietoisuuteesi ja tuntemaan täysin sen riemun, jota tunsit ilon syöksyessä mielesi ja kehosi läpi. Näet, että näiden kokemusten muistaminen voi todella tuoda tuon ilon takaisin olemukseesi tässä ja nyt. On parasta, jos muistat kokemuksia henkisestä ilosta, joka räjähti sisälläsi jonkin heräämiskokemuksen aikana. Mutta jos et muista yhtään tällaista aikaa, sillä ei ole merkitystä. Tuo vain mikä tahansa ilokokemus mieleesi ja tunne täysillä tämän tunteen voima. Tiedosta, miten kehosi reagoi iloon. Se tietää tämän tunteen. Se on sille tuttu. Et ole vain fokusoitunut siihen vähän aikaan. Olet sallinut muiden, vähemmän positiivisten olosuhteiden ja tunteiden hallita tietoisuuttasi. Lepää ilossa. Kun olet loihtinut tämän ilon esiin muistoistasi, lepää tässä kokemuksessa. Tunne itsesi hymyilevän ja henkesi kohoavan. Tunne kiitollisuutta tästä lahjasta. Tämä antaa viestin mielellesi ja kehollesi, että tähän haluat fokusoitua ja tätä kokea. Tämä harjoitus alkaa luoda uutta hermorataa aivoihisi. Hermorataa ilon tietämiseen ja tuntemiseen. Tehtyäsi tätä prosessia päivittäin jonkin aikaa, katso, voitko unohtaa muiston siitä, mitä tapahtui aiempina iloaikoina, ja yksinkertaisesti kutsua pelkän ilokokemuksen tähän ja nyt. Näe selvästi, miten nopeasti ilo alkaa ilmestyä sisälläsi nyt, kun olet selvittänyt polun sille nykytietoisuuteesi. Näet, ettei ilo ole koskaan lähtenyt. Se on edelleen hengissä sisälläsi. Olet vain siirtänyt sen mielessäsi taka-alalle, antanut sen pudota alitajuntaasi. Kun teet tätä johdonmukaisesti joka päivä jonkin aikaa, huomaat vähitellen, että luiskahdat luonnollisemmin ja helpommin tähän ilon tunteeseen, koska tahansa, myös meditoinnin ulkopuolella. Alat löytää iloa pienimmistä asioista jokapäiväisessä elämässäsi,
myös hiljaista autuutta ilman mitään syytä. Ja näet, että se ohjelmointi, joka kertoo, että sinun täytyy odottaa ulkoisten olosuhteiden muuttumista voidaksesi tuntea iloa, poistuu hitaasti. Tiedät, että sinulla on valta herättää iloa sisälläsi riippumatta siitä, mitä tapahtuu. Ilon luominen kvanttikenttään. Kaiken tämän sanominen ei merkitse, että sinun pitäisi lopettaa kaikki ponnistelusi tuoda elämääsi uusia positiivisia tapahtumia, olosuhteita tai ihmissuhteita, jotka auttavat lisää herättämään sisälläsi olevan ilon. Teet tietysti kaikkea, mitä voit, kokeaksesi iloa, koska tämä kokemus auttaa kovasti sinua nostamaan värähtelyäsi ja ylösnousemaan nopeammin, lipsumatta harvemmin takaisin 3D-tietoisuuteen. Yksi parhaista tavoista ilmentää onnistuneesti jotain uutta elämäänsä on oppia kvanttikentästä. Tämä kenttä ei ole mikään harvinainen ja mystinen energiakenttä, johon vain muutama kehittynyt ihminen voi päästä käsiksi. Itse asiassa tämä kenttä on sisälläsi ja ympärilläsi koko ajan, ei vain luultavasti kovin tietoisesti. Mikä tärkeää? Tähän kenttään vaikuttaa jokainen ajatus, tunne, sana ja teko, joka sinulla on. Kun kuulet toteamuksen, että luot oman todellisuutesi, käsitä, että luot sen tähän kenttään. Valitettavasti useimmat ihmiset ovat tietämättömiä tästä, ja he luovat uudestaan ja uudestaan samaa, mitä ovat luoneet aiemmin, samoilla vanhoilla, negatiivisilla ajatuksilla ja tunteilla. Tämän voi ilmaista toisin niin, että kvanttikenttä on paikka, jossa vetovoimallakin tapahtuu. Mihin tahansa fokusoit ajatuksesi, erityisesti kokiessasi voimakkaita tunteita, sitä tuo kenttä luo sinulle. Ajatuksesi ja tunteesi vetävät hyvin tehokkaasti puoleensa olosuhteita, jotka sopivat yhteen niiden kanssa. Kvanttikenttä kunnioittaa sinua syvästi luoja-olentona ja tuo uskollisesti sinulle, mitä ilmeisesti haluat lisää, koska fokusoidut siihen. Niinpä ymmärtämällä tämän selvästi voit ottaa aikaa uppoutua tietoisesti kvanttikenttään vaihtamalla eetterikehoosi, tuohon energia-aspektiisi, johon luultavasti menet meditoidessa ja kun ajatuksesi hiljenevät. Sitten ollessasi siellä, ala ajatella ajatuksia ja tuntea tunteita, jotka vetävät puoleensa, mitä haluat elämääsi. Fokusoidu tiettyihin olosuhteisiin, joiden tiedät kohottavan sinua. Ja tunne nyt sitä iloa ja kiitollisuutta, jota tiedät niiden tuovan, ikään kuin ne tapahtuisivat jo. Olet varmaan ollut tietoinen tällaisista ilmentämisopetuksista, joita on saatavilla kaikkialla nykyään. Ja kenties olet onnistunut tuomaan uusia ja positiivisia kokemuksia tällä tavalla. Mutta kenties et ole. Sitä et ehkä oivalla, että negatiivinen uhriohjelmointi voi joskus vaatia aluksi paljon aikomusta ja sinnikkyyttä tässä ilmentämisharjoituksessa. Ja voi olla lannistavaa, jos et saa nopeasti tuloksia, joita toivot. Jos kuitenkin ryhdyt ensin luomaan uutta hermorataa niin kuin olen kuvannut yllä, se auttaa sinua valtavasti saamaan tuloksia paljon nopeammin. Samaan aikaan on tärkeää muistaa, että vaikka onnistut luomaan uusia kokemuksia, jotka tuovat iloa elämääsi tällä tavalla, olet kenties edelleen liittänyt ilon niihin uusiin olosuhteisiin, joita olet luonut. Olet unohtanut, että ulkoiset olosuhteet yleensä muuttuvat ja niitä tulee ja menee. Ja jos ilosi on riippuvainen noista positiivisista olosuhteista, niin myös ilosi tulee ja menee. Taas kerran on tärkeää oivaltaa, että ulkoiset olosuhteet eivät luo iloa. Ne kutsuvat vain esiin, mitä on jo sisälläsi. Aito ilo ei ole riippuvainen näistä olosuhteista. Ilo on todellisen luontosi, luonnollinen ja synnynnäinen aspekti.
sinun ei tarvitse luoda sitä, pelkästään löytää se taas sisältäsi ja kutsua se esiin. Niinpä jatkaessasi positiivisemman tulevaisuuden luomista itsellesi kvanttikentässä, pidä tämä mielessäsi. Opettele pääsemään käsiksi iloon, sisältä käsin. Tunne sitä ilman mitään syytä, tietäen, että tämä olet sinä. Ja havaitse tätä tehdessäsi, että enemmän ja enemmän sinua alkaa ilmestyä elämääsi.